Laitoin nuudelia turpoamaan. Antaa hetken turvota. Sillä aikaa mä menen pihalle. Hyvä esvartti nyt pihalla, että siellä paistaa aurinko, ettei vaan mene ohite. Niin vartti, niin tuo saa nuudelit turvota sillä aikaa. Ja sit mä lisään sinne chilitonnikalaa ja purkkilihaa. Ei mitään hätää. En oo kastellut joo näitä kyllä oikein nyt enää, mutta... Joo. Oh no! Kesäkurpitsat ei tykännyt kylmästä. Ne on kaikki ihan lörtsis. Kai ne on kerättävä kaikki nuo sitten. Tuollakin on noin iso möhkylä vielä. Kaikki eri kokoiset möhkylät kerätään nyt sitten vissiin. Aika hankalassa paikassa. Nyt ottaa aika ylältä. Etsitäänpäs lisää puskia. Joo. Eikä se haittaa, vaikka se nuudelit on siellä vähän kauemminkin. Saahan ne lämmitettyä sitten. Joo, nyt heilutaan täällä puskassa vähän aikaa. Kattokaa nyt hitsi näitä vaahteroita.